tervehdys. Se on Suurleuka täällä ja viimein se on testissä. Sikaritestissä. Camacho, Nicaragua, Robusto. Minua on viehättänyt jo pitkään sellaiset sikarit, jotka ei ole nicaragualaisia, mutta niillä tulee joku Nicaragua-sarja sitten jossakin vaiheessa tai on olemassa. Tällaisiahan on esimerkiksi Vegafinal on Nicaragua ja ne on kyllä tosi hyviä. Mikä siinä Nicaraguassa viehättää? No, sieltä tulee vahvaa tavaraa yleensä. Ja jos se sikari ei ole täysin nicaragualainen, niin siinä voi olla aika hyviä semmoisia vahvoja pippurivivahteita ja muuten aika pehmyttä settiä. Lunttailen täältä. Tää on ihan perus robusto. Vähän itse asiassa paksumpi kuin yleensä robusto on se 198, mutta tää on 206. Ja pituutta on se perus 1270. Tää on sama kokoinen kuin kaikki nämä Camachon tällä vyöllä varustetut robustot. Ja niissähän nyt oli mun suorikkeena Corojo, Connecticut ja Criollokin, jota Criolloa ei käsittääkseni enää tehdä. Tämä on honduraslainen pölli, Ecuadorin tupakki on tässä päällä ja Nicaragua on sit sisällä ja Dominikaanista ja myös honduraslaista. Eli periaatteessa niin kuin tolle speksien puolesta on odotettavissa pehmeää ja vahvaa makua. Täytyy myötä, että pari tällaista on jo kerennyt immasemaan. Ja tää on nyt jännä juttu tälle testivideon muodossa sikälikin, kun keväällä pääsin polttamaan tästä sen isomman version. Oliko se Toro vai? Mun on pakko sekin katsoa, että me puhuu ihan läpi ja päähän. Se oli Toro ja se oli itse asiassa 16.5. Eli no joo, kevättähän se oli toukokuun puolivälissä, kun se video tuli. Niin silloin totesin kyllä, että se on oikein hyvä sikari, mutta Torona vähän turhan pitkä, että robustona voisi toimia. Ja nyt testataan sitten robustona tämä hyvännäköinen pöllerö. Täytyy kairata tuohon lakkiin reikä, se auttaa vähän tuossa palaamisessa. Todella siisti reikä tuli, oikein hyvännäköinen, eli tämä on hyvin kääritty kyllä. Ja pientä tuollaista mäihää tuosta lähtee, mutta se on normaalia, se on siinä. Ja tämä oli Estanco Alonsosta, kun niitä nostin jo tuolta Fuengirolasta tässä nyt kesällä 22 kesäloman reissulla. Ja onhan nämä pirun kalliita sielläkin, nyt on siis hinnat noussut. Siellä on tyypillisesti ollut Camachon nämä isot robustot ollut, siis tämä sarja, niin jossain 570 paikkeilla. No nyt oli 790, jos muistan oikein. Eikä ollut laatikollista, niin muutaman yksilön joutuisi ottamaan. Mutta eipä mitään, nyt sitten pääsee testailemaan tätä. Odotukset on lujat ja vaikka mä oon pari näitä polttanut, yhden kotona ja yhden siellä Fuengirolassa, niin on se hienoa lähteä tälleen nyt ihan tästä näin vaan testaamaan. Ja kun vaan polttelee sen sikaarin, niin siihen ei ehkä keskity niin paljon kuin tälleen testin muodossa. Syttyy ihan nätin näköisesti. On tää kyllä. On tää mieletön. Hyvä tää alku. Vaikka näköjään se syttyy kuitenkin vähän huonosti. Tosi pehmeä. Nicaraguan ehkä heti jo tunnistaa hyvinkin, koska tässä on sellainen tietynlainen stydi pippurirus taustalla. Honduras tuo todella pehmeitä aromeita. Dominikaaninen. Oikein pehmeätä. Camacho on yksi huonoimpia näistä tällaisilla isoilla varustetuista robustoista, mitä on polttanut, oli sininen Ecuador robusto. Ja tässä on kyllä tyylikkään näköinen pinta tämmönen. Jos tässä ei tässä oranssia vyötä olisi, niin tämä varmaan kävisi siitä Ecuador robustoista ulkonäön perusteella. Niin, se ehkä on se pieni semmoinen terhakkuus, turhan terhakka viilto, mikä tässä saattaa ajoittain ilmentyä. Ja minusta tässä on alussa jo sitäkin. Tässä olisi voinut melkein tämän wrapperin riipasta nicaraguolaisesta lehdestä, niin olisi parempi. Tai sitten CV virtsattaa minua, mutta näin tämä ainakin väittää, että näin olisi. On kyllä hyvä maku silti, siis tosi kiva. Mukavasti kaikenlaisia makuja. Mutta katsellaan tuossa puolivälissä, mikä se silloin on tässä alussa, ei oikein hirveästi enempää voi sanoa. Kyllä se vaan on Camacho, hyvä sikari. Tässä on pientä vinoilua alkanut tapahtua syystä tai toisesta jo aikaisemmin hieman, mutta minä sitä pikkasen sytyttelin uudelleen, niin se
tasaantui. Nyt voidaankin tehdä se sitten taas uudelleen. Eli nyt tällaisessa tilanteessa niin annetaan tolle kohdalle vähän lisätulta, mikä ei ole palannut kunnolla. Ihan tälleen reilumminkin. Nyt se menee ihan mustaksi, mutta siitä se sitten tokenee. Hyvä maku kuitenkin. Tämä on itse asiassa aika voimakas. Tässä on hyvää pehmeätä meininkiä, jota kuitenkin ryydittää semmoinen kiva pippuri. Musta pippurin sävyjä aika rankasti. Ja yksi semmoinen vähän erikoisempi pippuri, mitä ei kovin usein löydy sikaareista, niin erittäin hyvä rosé-pippuri, mutta vähän palaneena. Ja siihen pieni musta pippuri kylkeen. Se on siinä. Pehmeimmät puolet löytyy jotain sellaista puumaista, vähän leipämäistä, rukiista jopa. Ehkä vähän pienellä poltolla, eli aika, tämä ei ole sangrauni, mutta aika semmoinen paahteinen, auringon polttama. Sopii tämmöiseen lämpöiseen kesäiseen iltapäivään oikeastaan aika pirun hyvin. Keli on kohdallaan poltellut pölliä ja hyvä pölli onkin. Tämä on, sanotaanko näin, että jos nolla on niin mieto sikari, että oikeastaan sikari ei voi edes ihan nolla olla ja kymppi on sitten taas semmoinen ihan järkyttävän vahva, niin tämä menisi varmaan sillä asteikolla johonkin sinne 7 nurkille jopa vähän alta ehkä. Eli hyvin stydi, mutta ei semmoinen mikään ihan niin kuin hirveä. Ja lepposa, polteltava. Nyt näyttäisi kyllä silleen, että se taas tuosta suoristuu, niin eiköhän se pelaa. Ei ole tervaongelmia, ei veto-ongelmia. Miellyttävä tapaus. Uskoisin, että pisteessä ollaan tällä hetkellä, niin tiedän nyt, miten toi vinoutuminen sitten vaikuttaa. Että katsotaan, miten se loppuu, mutta kyllä se pieni vaikutus on, mutta se otetaan lähempään 8 ollaan kyllä. Mutta makupuolelta hyvä, ei ole sammuilu, niin kyllä se toimii. Mutta katsellaan lopussa, mikä on meihinkin. No olihan maukas kamatso. Lopussa se on, alkaisi ehkä olla kyllä siinä, että vielä periaatteessa voisi muutaman millin polttaa, mutta alkaa olla lämpöinen myöskin. Hyvän makuinen, hyvää perussettiä. Nicaragua vahvasti läsnä, kuten kuuluukin. Jos ei olisi ollut, niin tämä olisi ollut sitten ihan huti. Kaikin puolin hyvä. Mukavaa pehmeyttä. Ihan pieni ginuskimainen makeus, jossa vaiheessa kävi kutkuttelemassa. Ei teknisiä ongelmia muuta kuin se pieni vinoilu, mutta se korjaantui sen jälkeen, kun sitä vähän korjasi, sen jälkeen se ei ole toistunut enää. Et sen puolesta ihan ok. Kuivana pysynyt, ei tervaa, ei sammuilu. Siis aika hyvin toimiva sikari. Se pieni vinoilu nyt, sallittakoon se nyt tietysti, se nyt ei kuulu ehkä ihan laatupölleihin, mutta näitä nyt välillä käy. Silti tosi hyvä. Se teknisesti on muuten ihan täydellinen. Makupuoli hyvä, mukavaa pientä vaihtelua ja voi nyt tässä kohtaa sanoa, että se torona on vähän liian iso, vähän tylsä. Tähän nyt heittäisi. 8,6 kympistä. Mutta ehkä samalla joudun toteamaan, että niin Koroho ja Connecticut on molemmat ehkä ainakin joissain tilanteissa ehkä vähän parempi. Koroho on tietysti sitten reilusti vahvempi, mutta ihan eri tavalla. Ja tässä Connecticut, se on mukava särmikäs, mutta omalla tavallaan tietyllä pehmonen ja lepposa, joka toimii aina. Tämä ehkä vähän vielä mulla hakee tiettyä paikkansa. Voi olla, että vuoden päästä on yksi parempi kamatso, jos näitä on vaan saatavilla tai mulla jäljellä silloin. Nyt niitä ei ole kyllä, mutta jos jostakin löytyisi. Joo. Suosittelen kyllä maistamaan, jos tykkäät kamatson pölleistä. Ei tähän ei jättänyt kylmäksi lainkaan. Pirun hyvä. Näin mennään. Kiva, kun katselit tämän sikaaritestivideon ja me näemme taas joskus.